Pohjolan kansainväliset päivät perustettiin kesällä 1994, jolloin perustajana oli Partido Popularin paikallisyhdistys ja sen hallitus, jossa minä silloin olin. Ensimmäinen juhla pidettiin vuonna 1994 joulukuulla, ja siihen osallistui vain noin 3-4 maata, muutama maakunta. Se oli todella pieni, se oli yksipäiväinen vaan. Ja osallistujia siis oli hyvin vähän ja kävijöitäkin oli hyvin vähän. Seuraavana vuonna sitten jo järjestettiin keväällä tämä tapahtuma ja se sai suurempaa kannatusta koko ajan. Maita oli enemmän ja homma lähti luistamaan oikein kunnolla. Itse hoidin Suomen yhdistystä 12 ensimmäistä vuotta, alussa hyvinkin tiiviisti ja myöhemmin yhteistyökumppaneiden kautta, jossa mukana merkittävänä osana olivat myös suomalaisyhdistykset, kaikista suomalaisyhdistykset. Tässä on lehtileike siitä vuodelta, lehdistötilaisuudesta vuodelta 1994, jolloin julkistettiin tämä kansainvälisten päivien perustaminen. Pohjolan kansainväliset päivät ovat tänä päivänä Espanjan suurin kansainvälinen feeri. Kävijöitä monta 100 000.